No niin, ja viimeinen erä. Voi tapahtua ihan mitä tahtoja on. No sieltä saipa hyvin hyvän studion. Saa. Nyt on saipa hyvä buve. Olisihan se siitä voinut maalin. Mutta kun ei, niin ei. Ai ai ai. Tosta ei kyllä saipa onneksi tullut jäähyä. Onneksi tuomari ei huomannut tuota. Onko se nyt tarpeeksi lähellä? No niin, ja säipä voittaa hyvin. Siellä kaksi rakollista törmäävät toisiinsa, kivihan kestää. No. Jännä juttu, ettei Saipalle vielä ottanut aika lisää tähän peliin. No nythän täällä saa täällä ihan mitä lystä. Viisi nolla. Sen teki Axel Holmström. Kyllä Saipa on passionin hedelmä kun kiviä hoto.
Ja sieltä tulee siirretty rangaistus saipalaiselle. Niklas Applegren kampituksesta 2 minuuttia, juuri tämän erään loppupuolelle melkein. Jaha, tommoin kampituksesta ja siitä se lähti, että Sportilla on taas ylivoima. Saipa ei osaa muuta kuin ottaa jäähyjä. Tai ei ihan erään loppupuolelle, mutta... Ai, 6-0. Ja kivien hoton. Ojan takainen kalapudas Lipiäinen on kenttä. Mutta tämä peli kyllä loppuu Sportin voittoon. Nyt on niin lukemat, Saipala, että... Katsotaan vaikka, että tulee kaikki Vaasasportin pelaajat tähän. Ja Sportti voittaa Saipan 6-0. Että tämmöstä täällä. Voi. Siinä on Sportin 3. tähti. Sportin 1. tähti. Aha. Sportilta taisi olla kaikki. Selvä. Että näin 6-0.